Startista. Onko se mennyt kiinni? Ei, apu, nyt se meni kiinni. Vaino jostain. Sieltä reunasta painaa, niin siihen tulee. Noin, ja sitten avataan. Ja startista. Haisuruuat. Hyvä. Mä oon kiduttanut niin monta kouluttajaa Eesun kanssa tällaisen kanssa. Yrttiruuat pakattiin purkkeihin. Mulla oli aina 15 purkkia mukana. Kun menen kahden kanssa, kun se ajattaa sen jokaisen purkin, niin kannattaa metallipurkki. Mietitään toi pätkä. Laitetaan niin, että tultais kepit, putkit, huomit ja aina putkeen ja sitten täältä. Joo, tein. Ai mitä, ette halua tämmöistä? Ei. Se näyttää ruualta. Sen riimaus kärsii sellaisessa kustannossa Joo. Joo, se on omaa asiaa. Ei ehkä aikaa säästä sen kummemmin, koska toskin pitää sitä niin nuorille. Sen verran tuosta häviää, jos pitää kääntää. 19 kaarrosta. Nyt kun se on matala rima, niin se kääntyy. Pukkipuomi ero. 2 rimaa, niin voi olla tehnyt sen kääntymisen kanssa. Niin keskity siihen kääntymiseen. Vielä. Menikö se onkin? Paljon on treenattu. Ei vissi ikinä tulla valmiiksi. Muista ohjata se ryhmä, kun lähtee kaarattamaan, niin se vaan tulee Oikein tiedä, onko Iiva vähän hitaammaksi vai minä nopeammaksi. Musta tuntuu, että mä ennätän paremmin. Se on tullut taitelammaksi se vuotot varmaan enemmän. No sekin voi olla, joo. Se on ollut sujuvammin sitä joka paikassa. Kyllä sä aika luotettavasti menet sinne, mikä saa sitä ohjaa. Joo, ja sitten Siis se, jos mä jos sä laitat sen rinnan puolella, kyllä sitä peiliin saa katsoa, jos se jonnekin. Siinä koiraakin kai, se sä itsekin oot varmaan tullut taitamaksi. nyt se vastaisee sua, kun se siirtyy sellaista. Joo. Olisiko me opittu? Mutta niitä totuttaa siihen, että voi vaihtaa paikkaa, ja se ei Sä ohjaat Se samalla tavalla sujuvampi on nimenomaan se, että niinku siltä se tuntuu, että se on sujuvampi. nyt se rupeaa taistelemaan sitä ahdistaa, ei koira ei meillä ahdistaa yhtään mitään, vaan huono ohjaus ja ahdistuu. Eikä ole nyt toimi! Mä rupean ruukaan sua. Ei saa kiinnittää hajuukena mukaan. Sitten teepä niin, että vaikka sä et halua rynniä tonne, kun sun liike mieltää olla vaan, että sä lähdet rynnimään tonne, niin sä ajattelet tätä muuria pidemmän. Sä ajattelet muuria, niin sit sä tehdit tonne. Ja sit sä oot täällä niin paremmat harjoitus. Mä kerran vielä! Mä kerran! Täällä on tyyppaaksa. Kuuliainen ja kääntyy. Koko pussi. Pussi on sellainen, kuka se aina hyppää. Se on väärä suunta. Pussihan on siellä. Siellä huomista. Jatkahan tilata näitä. Wow!
Morsiamen käytetään. No niin! Eikö sitä kissan ole välittänyt? Mitä? Kun me käytetään tuolla läjässä merkkinä kieltä. No, mä en ole vielä päässyt siinä tokossa niin pitkälle. Jalkapalloilijoiden merkkiä alun perin. Joo. Jalkapalloilijoiden käyttää tuollaisia kuin merkkiä. Mihin se tokos käytettiin? Merkkiverkki. Ja Eikö ne ole ihan matalia merkkiä? Tämä on ruutumerkkiä, mutta ne on merkkimerkkiä. Eikö siinä joku määrä? Ruutumerkitä niiden pitää olla. Merkki. On tämmöinen. Me ollaan vielä sillä tasolla, että me yritetään opetella sitä sivulla-istumista. Siis ruutumerkki pitää olla. Joo, mutta muut saa olla. No tähän niin pannaan tähän näin. Ja sitten ne on siis vaikka kun seisot maahan, niin minä voi olla siellä kentän laidalla niin kuin merkkaamassa luoksettujen pysäytyksissä, niin siellä on tönjät pysäytyksiä. Sitten nämä on joskus niissä on ketterysreeneissä on käytetty. Niin, kyllä sinne niin kyllä. On lähtökohtaisesti. Kaikille on levitetty. Sitten Jonna käytti näitä tuolla Aneesikisoissa, kun se oli ratamestarina, niin se oli hemmetin hyvä, kun se pisti vissiin 5 metrin välein. Joo. Niin. Niin joo. Sen verran. Niin. Niin se oli niin. Silloin ne siirrääkö niitä paketteja tai toisenaan? Siis tämmönen tönttö me tilattiin kerralla. Joo. Nämä maksaa 50. 10 joka väli. Meillä on noita kanssa jossakin tullut ja sitten kerran olin tuolla S-Martin pihalla ja pyörille ruudun siihen Siis tämä maksaa tavakaupassa €75 kappaletta. Just. Ja se on sitä luokkaa. Ja sitten kun tilaa tosiaan 10 sarjoissa jalkapallokaupoista, niin meillä onkin euroa 2 kappaletta. Tää maksaa 21 €. Suomen halvimmat karpiot mainoksen mukaan on. Onneksi ei ole hiiltä. Voisivat tympiä tehdä. Mutta se voi siihen nassuella laittaa hyppyä. Niin, aivan. Pinkillä nassuella voi nassuella hyppyä. Apua. Joo, Jonna on saanut juuri pinkin naksukin. Kyllä mä tiedän sen pinkki on hyvä, että pinkki mun pakko on vaikea päiväksi. Siellä oli hirveästi maksamana ja ihanassa asiassa. Mitäköhän nää vastustaa? Tulisiko Marika Onko ottamaan? hyvä se maksaa? Mutta eipä meidän liikaa. Jonna pitää sitä riekuttaa aika Marikaan. Samoja niin leipoo niitä. Rivoja saa laskea tuolta jo. Pyöriä pitkästi tosi paljon. Joo, ne tekee niitä kauheita pellejä. Murulle vissiin. Siis maksaa jotain jauhoja joukkoon. Mulla on ollut muitakin reseptejä ja ne on ollut mun mielestä koostumuksia. Maksaa ja monia En minä tiedä mitä se oli, mutta se oli koostumus oli tosi mielenkiintoinen. Miten se nyt ei kiinni? Miten sitä vaikka liikaa? Maksaa vaan haisi. Siinä oli meillä mulla makkaran vuorossa, kun Lauri syöttää. Se ei syödy sitä. Pöri tykkäsi mulla tosi paljon siitä. Mä luulen, että nykyään se syöksi vielä makkaa. Tässä ja Kamilta. Vitsi, kun mulla oli roisku poski. Iita on vähän On kissa. ruoka on ihan yliarvosta. Haluaisi Päivi ja Iita kokeilla mennä koko pätkän kerralla? Koko Koko pätkän. Nämä Koko pätkän.